Ja tervetuloa uuden videon pariin. Täällä on tosi kova tuuli. Tänään lähdetään reissaamaan. Ihanaa, että päästä mukaan. Okei, katsotaanpas millainen huone on tällä kertaa. Okei. Täällä on ihan tuoksu. Pääs ovi kiinni. Okei. Aika kiva. Kamppeet. Tää on aika kiva. Ja näkymät on erilainen. Viimeksi mulla oli tonne puolelle. Tykkään ja vessa on tavallinen. Ei haittaa, mutta tykkään. Ja tässä on vähän mun matkustuspäivän outfitti. Tää on ihana. Tällainen pieni ja kompakti, mutta viihtyisä. Sopii mainiosti yhdelle hengelle. Ihan helposti. Kyllä täällä viihtyy 3 yötä. Niin. Paikoilleen ja laittaa tätä ehkä vähän oman näköiseksi ja sitten laittaa paikkareille, mutta tykkään. Kyllä täällä viihtyy 3 yötä ihan helposti. 3 yötä. 3 vuorokautta ihan helposti. Päivän outfitti on ollut tämä. Elikkäs tää on varmaan Veromodan teko mohkanahkatakki. Aivan ihana. Sitten mulla on tää on Majusuver merkkinen huivi, kukkahuivi, tää on tuupihuivi. Sitten tää taitaa olla, olisiko Cup Allin. Tykkään tosi paljon. Sitten nää About You'n Arnold Classic kukkalekkisit ja showat kengät. Ja tykkään, tää on hyvin minun näköinen ja tällä nahkatakilla mennään. Ainoa reissaaminen tällaista. On siis ollut tänä päivänä tosi väsynyt. Tykkään. Tää on hyvin niin minun näköinen ja tässä on mukava olla. Tässä on sitten ostosten esittely, mitä lähtevät. Eli löytyy niinkö sekamehua ja sitten hyvää. Sitten mulla on hyviä reissussa näitä tällaisia irttareita. Sillä oli tarjous kaupassa. Niin nuo. Ja sitten on vähän terveellisempääkin. Nämä on hyviä. Ja sitten sitten. Kyllä tässä on hyvin. Tässä on herkkupuoli. Vähän laittaa. Tossa on vaatteita. Sitten tässä on, tuolla minulla on ruuat ja nuo, jotta mulla on enemmän tilaa tänne. Tässä on niinku beauty space ja kirjoitustila ja kaikki mahdolliset. Tässä on sänky, minä laitan tätä vähän mukavammaksi. Ja pimeäsin totta kai huonetta, koska me aion laittaa päikkäreitä, niin tää pitää olla mahdollisimman tumma. Tai sille, että saa usein päästä. Vitsi, nämä valot tekee niin paljon ja kaikki muu. I love it. Siis aivan ihana. Minä rakastan olla Rovaniemellä. Tää kaupunki kokonaisuudessa ja ihmiset, tunnelma, kaikki. Hotellissa olo on ihan parasta, niin kuin tässä hotellissa. Ja ihanaa viettää juhannusta. Mutta oho, tää on kivaa. Oi vitsit. Hotellihuoneen sänky ja kaikki. Ihanaa. Niinkö?
palaa. Oi vitsit. Tykkään. Ja nyt tää on niin kuin laitettu silleen minun näköisesti ja tykkää. Tää on niin ihana. Ai että, kyllä täällä ei kelpaa olla 3 päivää. Happy, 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 happy. Happy me. Kirkasta. Kun tää huono on ollut pari tuntia pimennettynä, mutta kello on suunnilleen pari tuntia myöhemmin siitä, kun viimeksi on kuvannut. Ja täällä on ihan nätti ilma. Kävely teki aivan pirun hyvää. Yritin tässä ottaa päikkäreitä. Varmaan ehkä about tunnin nukuin. Ja sitten minä lähdin kävelemään tonne, mitkä se nyt on? No missä on tuo jätkän patsaan kynttilä. Sen sillä on lähellä. Sinne lähdin. Feels good. 3 päivän bileputki, osa 1. Ja tässä on outfit of the night. I like it, mun vakkari. Tykkää. Let's go.